Maailmalle on helppo haluta, mutta vain harva sinne pääsee. Risto, mitä kansainvälistyminen vaatii yritykseltä? Se vaatii laajalaista osaamista, usein kumppanuusverkostoja ja rahaa. Ei se ilmasta lystiä ole. Joillekin se on elinehto, toisille se on vaan mahdollisuus, mutta yhtä lailla se voi olla uhka. Oho, aikamoinen väite, johon ei tässä kohtaa saada vastausta, mutta 7.10. hallitusti huipulle tapahtumassa tähän ja moniin muihin kysymyksiin vastataan. Tuu mukaan.